silloin ja tällöin. Tintin tinnys ei kyllä aavistin. Ai ai ai! Meni taas kotiin. Kangasalan kovin jätkä on Jommu. Kangasalan ylivoimaisesti kovin jätkä on Jommu. Niin. Jommu ja Bian. Missä Hannes on? Älä kuvaa meidän porukat näkee, että mä menen ryyyn. Joka oli intiksellä Hannes kuvanin jälkeen se on. Me ollaan jo. Ei siellä oo mitään. Siellä ei oo enää ohjelmaa.